Eipä hei, muusut ja moku. Frontier Pilot Simulator. Mä olen saanut tämän pelin ilmaiseksi, mutta mulla ei ole mitään maksettu sitä tätä videota. Alpha-version, eli kaukana ollaan siitä, että peli joskus valmistuisi. Tää on tämmönen, kun tuossa tekstistä, jos joku jaksaa lukea, niin on tulevaisuuteen sijoittuva, toiselle planeetalle sijoittuva tämmönen peli, mikä yhdistelee muun muassa. No, tässä on vähän Eurotrack Simulator-meininkejä. Vähän on lentosimulaattorimeininkejä. Vähän jotain tämmöistä niin kuin managementimeininkiä. Tästä jos painetaan F1, niin saadaan vähän valikoita tai ohjeita. Tää näyttää tässä, että ei ole kauhean kompleksinen, mutta kyllä tää aika monimutkainen on. Mutta kyllä tästä. Mutta sieltä painetaan mappinappula, joka näyttää kartan. Tän näköinen kartta on. Tällä hetkellä, kuten näkyy tuolla alhaalla, näkyy tämmöisiä merkkejä lisää. Eli tuolla alhaalla on lisää tavaraa, mutta toisaalta keskityy vain näihin kuuteen paikkaan. Tuo sanoo toi, jos lukee Destination Point, niin sinne meidät halutaan. Otetaan tästä sitten vaan laite käyntiin. Mä pelaan padilla tätä, koska tää on, no en edes uskalla kokeilla näppäimisellä, koska luulen, että se on vielä hirveämpää se ohjaaminen kuin tässä padilla, mutta pistetään laite käyntiin, ehkä siis kaasupohjaan. Ja nousee ilmaan, hopsopsop. Mua on tässä grafiikkaa kaikki täysillä ja FPS pyörii tuolla 28, vähän alle 30. Eli tää peli vaatii aika paljon optimoimista, että tässä tulee niin kuin... Tää on aika raskas pyörimään. Voisin karkkia tästä vähentää ja pitäisikin tehdä niin, mutta nyt en vähän muistanut vähennellä niitä. Tää on ihan tarpeeksi fiksun näköinen pienemmälläkin karkeella, mutta todella raskas peli. Ja ottaen huomioon, että käytän Battlefield 5 aika semmosen kuin esimerkkinä, niin se mun koneella pyörii siinä 100 FPSn kohdalla, niin tästä tulee 30. Okei, sitten olisi vaikeuksia, tai ei vaikeuksia, vaan laskeutuminen. Pitkäksi meni. Oho, meni vähän liiankin paljon pitkäksi. Nostan kaveri ilmaa. Ohjaaminen on haastavaa. Mutta kun tähän vähän aikaa totuttelee, niin se onnistuu. Tapa uudestaan tämä laskeutuminen tähän tasolle. Noin. Nyt tuossa on toi merkki, mihin olisi niinku tämä lentokone haluttu, mutta täällä onneksi voi ajella myös tällä itse laitteella. Nyt mennä. Tiedän, että halutaan peruuttaa tähän ruudukkoon, joten siihen mennään. Ja A-näppäimellä päästään ostamaan tavaraa. Tällä oikealla puolella on mitä tässä kyseessä paikassa on myytävänä. Se on nyt Advanced Colonial B2 Rations, eli ruokaa luultavastikin, tai tuossa haarukka ja lusikka tuossa kuvassa, niin ostaan ne sieltä, eli A-näppäimellä. Itse asiassa ennen kuin ostan sen, niin painetaan X ja ladataan akku tuosta laitteesta, tai miten millä. Ja näyttäisi, että toimisi sähköllä toi lentohärväke. Kuulen, että current ship weight is 5 tonnia. Täällä on tää, että yksi kuljetettava mahtuu kerralla kyytiin. 5 tonnia on kantoraja, mutta 1,2 tonnia tämä härpäke. Se vielä pystyy kuskaamaan, mutta jos pistää parinkin tonnin painon kyytiin, niin ei meinaa päästä liikkeelle. Otan tuosta aalaitettua tavara kyytiin. Nostetaan tuot tommosella nosturilla tonne. Ja toi alus hinaa sen itsenänsä kyytiin. Noin. Voin poistaa tuosta palunappelella Advanced Colonial B2 Rations, ja niitä halutaan tonne. Necessary items Advanced Colonial B2 Rations. Pistän sitä merkki sinne, eli me lennämme sinne sitten seuraavaksi. Ja sitten motti käyntiin, ja tällä painolla tämän laitteen niin kuin lentokyky on ihan ok, mutta tosiaan kun tässä kun itsekseni tätä testaillut, niin otin liian painavan tavaran kyytiin, niin sehän ei. Mä en päässyt lentämään sinne, kun se lenteli
maita pitkin tämä laite. Ohjaaminen on melko niin kuin kikkerää. Ja jos ajaa liian kovaa, niin kuin vauhti eteenpäin liian paljon, niin tulee olemaan vaikeuksia ehtiä pysähtyä tarpeeksi ajoissa. Jos päästää kaasun irti, nyt mutta voi käydä huonosti, jos se jaksan nousta. Nousi justiinsa. Jos ottaa kaasun liian aikaisin pois, niin on vaarassa kyllä se, että tippuu alas. Oi, nyt tuli. Oi. Oli ihan liian rankka laskeutuminen. Perutellaan tämä laite tonne ruutuun ja myydään toi laatikko pois. Alus otti vahinkoa tässä. Nyt meni ihan liikaa. Laitan se tuohon oikeaan kohtaan. Noin. Tässä muuttuu vihreäksi. Noin. Täytetään. No itse asiassa ei tätä Mun ei täytynyt tätä sähköä tässä välttämättä täyttää, koska mennään tuonne korjaamon puolelle seuraavaksi. Advanced Colonial B2 Rations, myydään ne pois. Täältä saisi Empty G-Type Batteries. Mä otetaan ne paristot sieltä kyytiin. Missä sen batterit meille löytää? Tai koko sen nyt jostain muualta ton? Otatko ton saman laatikon vai se, ei, se ottaa sen viereisen laatikon tuolta. Ja se ottaa meille Empty G-Type Batteries kyytiin. Noin. Voidaan polta tästä pois ja meillä on Empty G-Type Batteries. Kuka niitä haluaisi? Eli toi Bridge Point, mistä lähettiin, niin sinne halutaan Empty G-Type Batteries. Necessary items. Lennämme takaisin sinne, missä tultiinkin. Tämä laite on 94%, 95%, 97%. On ihan... Ei ihan liikaa ottaa. Taitaa kauheasti tullut vahinkoa tosta. FPS on kyllä todella surkeat. 20. 4, 26. Pitää laskea kyllä FPSiä ennen kuin tätä rupeaa, tai FPSiä tietenkään lasketa, kun on laskenut jo alas, mutta laskeen noita karkkeja, koska tää on ihan liian joku pätki, tai siis ei pyöri tarpeeksi sulavasti. Tää on tarkkaa tää pelaaminen, niin tää on liian haastavaa tämä lentely näillä grafiikan tasoilla. Noilla FPSillä nyt tarvitsee kyllä. Eikä tämä nyt siltikään ihan hirveän nätti ole tämä peli. Aika tämmönen vähän klankihan tämä on, mutta mulle grafiikallisesti riittää kyllä oikein hyvin. Okei, tuohon pitäisi nyt päästä tämän laite pykkäämään. Sopivalla kaasun käytöllä. Nyt menee muuten ylitse tämä laite, mutta ei se... No ei välttämättä menekään. Melko nätti laskeutui, mutta ei kyllä tarpeeksi. Tarpeeksi nätti laskeutuminen kyllä nyt tuo. Perutellaan tähän vaihtoruutuun vihreäksi ja tästä voidaan myydä tyhjät paristot tänne tuolta. Nyt itse asiassa taidaan ladata tätä akkua tuosta myös vähän sen. Nyt ei kuitenkaan ei laiteta uutta satsia, vaan kokeillaanpas lennellä tuonne korjaushallille. Eli täällä on tämä varikkopuoli, missä voi myös ostaa parannuksia ja parempia aluksia. Pikkuhiljaa. Tai siis pikkuhiljaa vaan, että tätä pitäisi pelailla paljon enemmän, niin oppisi käyttämään näitä. Tai niinku hallitsemaan tätä laitetta. Tästä pikkasen vauhtia vähemmäksi. Kaasua. Tämä pädi on tässä kohtaa hyvä, kun tätä voi laskee tai niinku säätää tätä voimakkuutta paljon. Nyt tuli taas vähän
vähän tota turhan voimakas alastulo. Perutellaan se tosta pois. Tää hoodie tässä, niin kun varmasti näettiin, niin on melko täynnä tavaraa ja en ole vielä itse asiassa sisäistänyt kaikkea, mitä kaikkea siellä on, mitä pitäisi huomioida, mutta tota vasemmalla puolella on vihreä, tai nythän siinä ei ole mitään, mutta siinä niin kun nopeus tai tehot, noiden polttimoiden tehot, tai burnereiden, mitä nyt onkaan, niin kuinka isolla tehovoimalla mennään. Tuossa pitäisi päästä vihreällä taas nappaa tämän laitteen tänne sisälle. Mutta siis hoodie on erittäin sekavan oloinen. Sen varmasti oppi jossain vaiheessa, mutta jotenkin se sitä voisi ehkä selkeyttää silleen, että se ei olisi noin paljon ohutta viivaa ja kaiken näköistä vaikka mitä. En tiedä. Tässä kohtaa mä voisin repairata, eli korjata tämän X24 krediittiä menisi siihen. Painetaan X päälle, niin sieltä tulee robotit, jotka fiksailee tämän lentolaitteen. Improvements. Multi-class chassis. Joka on se niin, että se on niin kuin laskeutumisessa. Voi laskeutua huolimattomammin, tai että ne ei kestää paremmin niin kuin tämmöistä meikäläisen tyyppistä lentelyä. Suspended batteries, capacity plus 800. Ship improvements. Täältä voisi sitten basic configuration wings. Kun nämä, mitkä voi olla asennettuna, kyllä. Basic configuration chassis. Tuolta. Katsotaan. Nyt se vaihtaa sieltä pyörät. Okei, se otti vanhat pyörät pois ja saman tien uudet pyörät tilalla. Toivottavasti se ei pistänyt roskiin niitä. Ottiko se etupyörät pois sieltä? Mitä tapahtuu? Ja nyt se otti takapyörät pois. Okei, se vaihtaa nyt vasta ne pyörät sinne paikalleen. Sitten se vei näköjään ne etupyörät ensin ja sinne pisti jonnekin laariin ja sieltä. Kai se on jostain uudet pyörät ottaa sitten tilalle. Sieltä tulee pyöriä. Nopealla asennuksella menee paikalle. Se kun ollaan tarrakiinnityksellä, kun meni noin nopeasti paikallensa. Sieltä tulee sitten toiset. No sitten takapyörät sieltä sen jälkeen päälle. Toi nyt ei varmaan tässä käytössä ehdi näkyä, että mitä iloa tosta on. Ok, ehkä me ollaan valmiit poistumaan täältä hallista. Nyt on päivitetty renkaat. Tai toi joku alustapuoli. Siihen laskivat sen. Katsotaan seuraavaksi, täällä on henkilöiden kuljetuksia. Olisiko meillä yhtään henkilökuljetusta täällä? Mennäänkö vaikka poron. Itse asiassa täällä on passengers. Available items 1. Tuosta vaan taas laite tää käyntiin. Jos mä painan täältä pädissä tätä vasenta ja olkapäätä, niin naps. Väärä nappi. No. Miks et ota sä nyt sieltä? Noni, noin. Nyt tässä pysyy, mä en paina mitään nappulaa, niin tässä pysyy nää kaasut. Tai tämä teho pysyy tässä samassa kohdassa koko ajan. Eli ei tarvitse välttämättä painaa liipasinta koko ajan pohjaan. Sitten täältä voi laskea tai nostaa sitten, että kuinka korkealla haluaa olla. Sitten, mikähän nappula oli? Ei ollut Y. Oli Y:llä näkyy tuulen nopeudet. Samoin sääilmapiirit. Taas pikkasen tehoja vähemmäksi. Näyttää tota ilmavirrat. Ihan en osaa vielä tulkita noita. Ilmeisesti noin nuolet tarkoittaa, että on meillä mennyt myötä tuuleen tämän laitteen kanssa. Tässä on tämä turbulenssia. Oho. Se ei ollutkaan kovin hyvä juttu olla siitä. Lasketaan alemmasta tätä laitetta. Nyt mä en kyllä näe yhtään, että mitä täällä alhaalla on.
on sen verran nyt... Oho, tämä savuttaa. Nyt saattoi muuten käydä huonosti tämän laitteen kanssa. Otanpas noin pois, niin ymmärrän paremmin, missä kohtaa ollaan menossa. Mentiin porasta ohitse. Mihin se pora nyt hävisi? Mennään takaisin päin. Tosiaan otti siipänsä tämä laite nyt aika pahasti. Pora on tuolla. Tuossa ensin tuon myrskypilveen, niin siinähän kävi... No niin, ja nyt akkukin lopussa. Miten se hyppäsi tuot niinku... Mihin se pora hävisi? Voi että. Tässä toi... Poissa toi... Radar broke down. No niin. Nyt meni tutkakin huonoksi. Missä se on se pora? Tossa on jotain rakennelmia, olisiko se tossa? Ei se... Ei olisi kansinut lentää sen... Nyt ei kyllä näe näiden seolosuhteiden läpi yhtään mitään. Nyt muuten käy huonosti. Nyt käy... No niin. Sieltä loppuu akku kesken. Nyt se ampuu meidät semmoisella... Tulee vielä ohjailla jonkin verran, mutta... Sieltä lähti. Escape body. Eksyin ton tuulen takia. Tossa toi mihin mä olin menossa, mutta... Eksyin... sääolosuhteiden vuoksi. En lentänyt sinne, minne olin menossa. Nää escape podit, tämmönen mikä tää nyt on... pelastuskapseli, niin nää lentää niin tasaisesti ja määrätietoisesti, että miksei nää kaikki laitteet ole tällaisia. Tällä pääsee lentämään sinne, minne haluaa. Nyt mä en tee siis mitään, tää lensi täysin itsekseen. Uuden ton lentovehkeen sai 345 kredittiä, lähti pois vakuutusmaksuina. Kyllä, laite vielä ulos ja se riittää tällä kerralta. Paljon tää vaatii vielä opettelua ja onhan tän, no, alppavaiheen peli, niin onhan tämä selkeästi kesken. Sille ei mitään voi, mutta kun odotella, että siis, että joskus jatkuu tai kehittyy. Tässä tulen tekemään vielä lisää videoita, halusit tai ette. Peukkua siihen suuntaan, mitä maistuu ja tiedätte, miten homma toimii. Hei hei!